Moi kaikille! Ja nyt mä kuvaan. Ja juu, eli siis mä nyt kuvaan tätä viiti höpöttää osa kakkosta, koska mun edellinen video, niin se oli saanut tän verran näitä peukkuja, eli siis 12 peukkaa, niin mä nyt ajattelin kuvata tän kakkososaan, että mä vaan niin höpötän näitä kaikkia, mitä tulee päähän. Joo. Eli siis mä yritän täällä mun huoneessa, koska mun pitää nämä mun lemmikit hoitaa. Koska mä tein silleen, että mä pidän näitä kolmea lemmikkiä silleen hyvässä kunnossa nyt. Että mä pääsin näitä kasvattamaan. Joo. Koska mä en ole pitkä aikaa hoitanut mitään mun lemmikkejä. Jee, tää päässyt 13 levulle. Joo. Pitäisi ruokkia tää. Oikeesti vihasin, kun noi lemmikkien ruuat maksoi niin paljon joskus. Mut nyt ne on niinku vaan 3 ässeitä. Niin nyt on hyvempi silleen. Et ei vaan kauheesti rahaa paljon lemmikkien ruokkiin. Joo. Okei. Mä juoksen ne. Mä päästin nyt tahalle. Nyt toisella levulla. Kauhean nopeasti kasvaa. Sitten nämä hippu pitää hoitaa. Mä pesen tän eikä siis mä ruokiaisväleihin. Innoittaako tässä kestää niin kauan kun tän pesee. Tää oli muuten mun ekale tällainen MSP-lemmikki. Tämä koira. Nyt on 42 levulla. Mä kävin tänään koulun kanssa. Siis, 2 luokan kanssa uimassa. Se oli kivaa. Musta tuntuu koko ajan, että mulle tulee aivostus, mutta sitten ei tulekaan. No. Tää on niin tylsää. Tää pallolla. Kun tää on niin helppoa. Nyt mä oon muuten yksin kotona täällä. Niin mä ajattelin kuvaa tällaisen höpöttävinä, että ei ole mitään taustaääniä. Joo. Sitten tämä lemmikki, minkä saa noista... Oho, sori mun jalkanaksesti. Siis tämä lemmikki, minkä saa noista pääsiäistehtävistä. Ja nyt meni 2 mahtavaa lemmikki. Se otti uuden tempun. Okei. Tää kasvaa tällaiseksi. Aika siisti. Sitten mä pesen tän. Kävis äsken silmät näitä tästä lemmikiltä siis. Voisiko jo loppua? Noniin. Sitten mä vielä leikin nää kanssa. Sitten nää kaikki 3 lemmikkiä on hoidettu. Mulla on siis vielä enemmänkin näitä lemmikkejä, mutta mä nyt en vaan nää hoidan. Niin kun yritän sillä, ettei nämä tulisi sairaiksi. No niin, mä pääsin halleen, koska mä en jaksanut enää. Joo, nyt mä hoidin noin kaikki 3 lemmikkiä. Ja niin. Mä en tiedä mitä mä teen. Muuten niin, jos luitte mun tän katuksen, niin mä ajattelin,
Ehkä tänään tehdä tuonne lahjavideolla, jos näitä lahjoja tulee tarpeeksi. Montakohan lahjaa mulla nyt on? Mulla on tullut lisää vissiin. Okei, 6. Joo. Nyt on tullut 6 lahjaa. Oho, 67 meinasin laittaa hups. Joo, mä en tiedä mitä mä teen. Mitä mä tekisin? Tää on aina ongelma näissä hömmöttelyvideoissa, kun mä en tiedä mitä mä tekisin. Mm. Mä en keksinyt mitään. Mennään vaikka tänne ostolle. Nyt vaan. Toivottavasti tää onkin hirveänä. Vaan väsyttää jostain ihmesyystä. Mä yritin vaan siitä nää lemmikit, koska niistä saa rahaa. Joo. Mä tekisin. Okei, täällä on sillä ei ole mitään tekemistä. Jos mä sanon vaikka, että kuvaan. Jos joku haluaa mukaan, niin joo. Tää pyysi mukaan muuksi. Haluukohan kukaan mukaan? No sori, mä röyhtäsin mennä, varmaan kuulitteko te, mutta silti. Okei, tää sanoi, että ihan sama, niin. Mä nyt näytän tän profiilin, koska kukaan muu ei vissiin halunnut. Näitä kaveripyyntöjä tulee koko aika. Mutta siis tässä on tää tyyppi. Noin. Joo, ja mä lähdetään pois, koska en mä tiedä, että ei ole mitään tekemistä. 3 kaveripyyntöä. No. Noin. Mä en tiedä, mitä mä teen. Suuri näistä mun höpöttelyvideoista tulee ehkä tällaisia vähän tyylisiä, koska mä en tiedä oikeastaan mitä mä niinku teen näissä. Niin tää on aika vaikea näissä höpöttelyvideoissa. Silleen. Voitais nyt vaikka mennä arvostelemaan. Ui, tää mun mikki kaatu. Sori. Voitais mennä arvostelemaan näitä loukkeja. On tää. Tämä. Aika pelottavaa tällainen. Tämä. Jee. Mitä? Kumpiakohan nois. Mä luulen, että joo. Muuna on tosi hienot nää. Tämä.
Mulla oli tää. Yes. Oh. Oikeesti mua väsyttää. Mä en kyllä tiedä missä. Mm. Tämä. Mm. Mistä tuollaisen merkinnän saavuttaa? No, kumpi? Mä luulen, että tää on kyllä aika vaikea, mutta mä luulen, että se olisi hyvä. Jes, se oli oikein. Jes. Hyvä. Höh, se oli väärin. Okei, mä en jaksa enää. Joo. Ää, Osaa ilmaista lavaa ja kommaa. 3 lempparia, jos niin voit saada ne, ei tarvi maksaa. Mä käyn kattoo tän artin. Ilmaista. Öö, Mitä tässä lukee? Elikkä juu, tää AP ei oo siis oikein menestynyt. Okei, eli siis no en mä nyt tiedä. Joo, mutta mä nyt varmaan lopetan tämän minä tähän, koska mä en keksi mitään, että mistä mä nyt puhuisin. Joo, sori, tää oli varmaan tällainen tylsä tällainen höpöttelyvideo nyt, koska mä en tiedä oikein, että mitä mä tässä puhuisin, koska nämä höpöttelyvideot on silleen vaikeita, että ei niinku tiedä, mitä näistä tekis. Joo, mutta tämä oli nyt tässä. Ja mä teen sen ehkä tää vielä jossain myöhempänä, ehkä illalla tai huomenna. No katsotaan, jos noita lahjoja tulee 20, koska tuossa lukee, että 20 lahjaa pitää tulla. Että mä teen sitten sen lahjavideon. Niin joo. Eli siis mä nyt vielä sanon tässäkin, että jos sä haluat, että mä teen ton lahjavideon, niin anna mulle lahjoja. Niin. Joo. Eli, no ei tässä mitään muuta ollut. Niin, eli siis hei hei!